Ei täällä ole ketään. Eikö? Oletko varma? Taidat olla oikeassa! Minä varmaankin säikytin mörön pois! Oppipaa pysymään poissa täältä! Siinä se on! Mörkö, me olisimme iloisia, jos lähtisit kotiin. Hermostutat vieraamme. Palellutat ruusut! Kuulitko, kiusan kappale? Sinun täytyy lähteä. Lähde ennen kuin lasken 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 9,5. Katsokaa maata! Se on jäässä! Minä palaan! Minä palaan entistä kuumempana nyt! Mörön ääni! Hyvin kun tuli kylmä! Niin tuli! Ei mörkö enää tänä yönä palaa. Mennään sisälle juomaan jotain lämmintä! Eikä mörkö enää palannut sinä yönä. Mutta minkä takia se tuli muumien luo? Aikooko se vielä tulla? Jonain yönä kun kaikki nukkuvat.